Tänne näin! Eska, Rosso! saanko mä ton koiran omaksi? Minkä koira? Ton, No minkä? ton ruskean pallorennossa. En mä näe mitään koiraa. Niin kun sulla on huivi silmillä, niin et sä voi olla. Eihän ole. Mulla on vaan karvaset silmät. Niin, sä näet vaan karvoja. Niin, saanko mä ton karvosen palloren? No, voit sä sen saada, jos sä haluat. Okei. Okei. Pata, you're drunk. Ei, sua. Ja sitten lauletaanko? Lauletaan. Lähet sä eka. Hama hakke köpäsangare. Tuli saden rankka hämähäkin vei. Aurinko harmas kuiva sade. Hama hakke köpäsangare. Hyvä, good. Hyvä. Hyvä. Laula sanu. Your mom is dying. Yeah.